Moro! Nyt ollaan menossa Puntoon katsastamaan. Tuomionpäivä on Puntoon katsastuspäivä. Keinosen nimipäivä. Joo, kyllä. Katsotaan mitä käy. No niin, mitäs me täältä valittais? Osta joku kahvia. Erikoiskahvia. Tää on espressoja. Nuotetaan asetuksia ja katsotaan mitä tapahtuu. No niin. Ja siellä on Punto jo käynnissä. No niin, ja selvittiin pois katsastuksesta ja hylättyhän sitä tuli. Tämähän oli niin arvattavissa tämä homma, että tämä ei läpi mene. No, täällä oli vähän jarruissa sanomista, pikkujuttuja ja kierroksia ei saatu piettyä siellä missä piti. Ne vähän haki sitä niin ei saatu päästöjä mitattua. Siinä oli tuollainen pikkuhomma ja alatukivarre, pallonivel väliä. Ja tuommoista jarruhommaa, käsijarrua jarruille ja tuo alapallonivel, niin sehän on siinä sitten. Ja pitää vielä katsoa, että mikä tuolla oli, kun ne kierrokset vähän pääsi hakemaan. Tyhjäkäynnillä pysyy hyvin, mutta ei kierroksilla. Mutta joo, tämmöistä tänään ja tuollahan me käytiin Seinäjoen autokatsastus Oy:ssä. On muuten paras paikka, voin suositella. Ja hyvää kahvia oli. Morjens!